Silmäkki! Morjesta! Nyt kun 2019 alkaa olemaan paketissa, niin me mietittiin, että mitä asioita me ei olla vielä tänä vuonna tehty. Päätös ikinä. Niin me ajateltiin tänään tehdä niitä. Esimerkiksi makeeta susia on tänään luvassa. Ja sitten meitä löytyy Pinkki Yksarvin pinjaata. Se ei välttämättä näytä tuolta enää videon lopussa. Ekanahan meidän täytyy täyttää tää pinjaata. Meillä on siis ohjeet, sain sieltä kaupasta mistä ne ostin. Mutta siellä oli vaan ruotsinkielisiä ohjeita. Mut mä sanoin, että hei, ei mitään. Ei oo eka kerta, kun tehdään jotain ruotsinkielisillä ohjeilla. Pinjaata kommer från Latinamerika och är en fair full figure year of paper massa. Mä ymmärsin! No niin, tulee. Se on Amerikasta. Etelä-Amerikasta. Me skipataan nyt nää kaikki. Pinjaata haaren liiten öppning. Eli pinjaatassa on pieni aukko. Ja tossa lukee jotain, että leikkaa siitä. 4 sentin tota... Mistä? Aukko. Tästä oota. Vai? Tänä on pinjaatta öppnyt. Silloin kun se on täynnä. No miten tää hyppäsi yhtäkkiä siitä, että 4 sentin reikä kunnes on täynnä? Mä sanon vaan, että iske ne sakset siihen ja katsotaan, mitä tapahtuu. Apua. Olisiko se jotenkin? Siellä on se reikä. Täällä on joku reikä! Niin se on valmistettu. Tosta noin. No niin hyvä. Se oli helppo, ei me tarvittu ohjeita mihin. Yeah. No nyt karkit lähtee nyt Yksarvisen berberiin. Näin siitä tulee sitä sateenkarta sen berberistä. Se on täynnä karkkia. Niin. Tää on niin siistiä, mä en oo ikinä ennen tehnyt tällaista. Noi, hienosti mahtuu. Kuinka paljon painaa? On vähän solid. Kiinnitysnaru. Oikeesti mieti, kun ois aina tämmönen yksarvinen. Tää on vähän niinku oikee. Siis tiedätkö niinku... Sit mä laitan ton tuolta. Mihin mä se... Mistä, mihin mä saan sen laitettua? Se ei kyllä nyt näy kuvassa yhtään. Tää on nyt kyllä tosi paljon tiellä, kun me tehdään tuota susia. Okei, sovitaanko niin, että se saa odottaa vielä maassa sen aikaa, kun me tehdään susia? Okei. Tehdään näin. Nyt pitää pestä kädet. Koska me tehdään ruokaa. Oikeesti? Me emme ole koskaan tehneet makeeta susia. Mä katsoin pari YouTube-videoa. Tutoriaali. Ihan varuiksi. Ei hajuaka siis miten näitä tehdään. Ensin me tarvitaan toi merilevälulla. Jee. Se on siis kuivattu merilevä. 2/3 tästä pitää peittää riisillä. Ja mä oon nyt tehnyt tän susiriisin niinku itse kotona. Okay. No, sä laittaa. Sä on hyvä näiden askartelujuttujen kanssa. Vaikka me pestiin kädet, että sä voit tehdä vaikka niinku sit näin. Joo. Tää vois kyllä varmaan käsinkin laittaa nyt. Levität sinne sitä. Joo. Hei, anna mä hoida. Sit me laitetaan tänne nyt näitä täytteitä. On päärynää, mansikkaa, kiiviä ja sit on tämmönen laku. Mä en halua sitten tätä kiiviä, koska mä oon sille. Ei tapeta sua. Mä teen tähän vähän tämmösen niinku uran. Niin eikö sen pidä olla lähempänä sitten sitä, niin että se tulee sinne keskelle? En mä tiedä! Tiedätkö niin loogisesti ajatella? Joo mä tiedän, mutta joo, kaikki joo, laittu sen siihen keskelle. Laitetaanko vielä mansikkaa? Joo. Laitan ne nyt vaan siihen. Mä yritän, mutta mulla on liukkaita. Noniin, ja sit mä käännän. Okei, mitä tää tehdään? Tässä vaiheessa käytätte tätä mattoa. Tää ei oo niin. Vaan pöytäliina. Siinä on siis bambumatto, jolla se kuuluu rullata. Meillä on susirulla! Yes! Tämä oli huono, uudestaan. No kun mä oon ihan kaikessa. Laitetaan sitä. Leikataan se tässä joko. Niin tää on tämmönen tarjoilu vasta. Mä sanoin sitten, että sä teet näin. No kun mä pelkkä katot, tää bambu lähtee nyt, ei voi leikkaa siinä. Noi. Mä oon varovainen. Mulle tärkeintä on, että se on kaunis. Tää on toiset puolet. Ei oo kaupati. Okei. Ne voi silti syödä. Vähän paksumpi, vähän paksumpi. Joo, ei hävikkiä. Saas mä maista. No odota nyt! Toi on kaunis. Tää olisi varmaan joku oikein hieno tapa leikata tää. Se meni aika hyvin. Kippis uudelle vuodelle. No siis. Tää loppu on hyvä. Mikä siellä oli toi kova? Tää ei oo ehkä ihan kypsää sitä riisiä. Aiha. Joo, se oli itse asiassa tätä riisiä sitten. Mä tein tasan tarkkaan ohjeen mukaan. Joo, se on tätä riisiä. Joo.
Mä oon silleen keskeltä ihan kovaa. No ei tää, siihen niin väliä. Ei tää on niin raakaa kuin miltä tää nyt vaikuttaa. Ei todellakaan. On tullut aika jollain epämääräisellä kepillä, mikä löydettiin. Mätkiä tää yksi sankari, että me saadaan sieltä kaksi. Ei tää ollutkaan musta niin hauska juttu, kun mä ekaks ajattelin. Miten? En mä oon koskaan tehnyt tällaista. Oota. Mä oikeesti rakastan sun. Apua! Tää nyt sitä rajua rakkautta. Hei, kun meit lyks lyönti kaikkeen. Hei! Älä sitten rikosta vielä kokonaan. No. Yks lyönti.